Osallisuudesta on puhuttu paljon ja varmasti tarvitaan jatkossa lisääkin puhetta siitä. Nyt kuullaan alustus, puolen tunnin mittainen alustus Maaret Vuorenmaalta lasten, nuorten ja perheiden osallisuuspalveluissa. Ja nyt mä tässä samalla olen pitänyt koko aamun muisti paikalla tätä kirjaa, että muistaisin sanoa, niin nyt vihdoinkin muistan sanoa. Perhekeskus lasten ja perheiden palveluiden tarjoajana löytyy nyt THL netistä. Ja jos joku haluaa plärätä, niin täällä on muutama kappale mukana, jos haluaa ottaa näppituntumaan. Maaret, ole hyvä. Kiitos. Ja hyvää huomenta tai aamupäivää myös minun puolesta. Mä oon tosiaan Maaret Vuorenmaa ja tuun kanssa THL:stä ja oon siellä tässä toimintakulttuuriosassa mukana ja teen tätä tietopohjan vahvistamistyötä. Mutta tänään oon täällä puhumassa siis lasten, nuorten ja perheiden osallisuudesta. Ja olettaisin, että osittain oon täällä puhumassa sen takia siitä, että oon vajaa vuosi sitten vanhempien osallisuudesta väitellyt. Ja tämähän on kanssa valtava iso kokonaisuus ja yritän nyt nostaa tässä aika lyhyessä ajassa jotain semmoisia niin kuin keskeisiä asioita tutkimukseen lähinnä perustuen teille ehkä ajatuksiksi ja ideoiksi. Mä olen jakanut tämän esityksen vähän keinotekoisestikin niin, että mä puhun ensin erikseen vähän lasten ja nuorten osallisuuden toteutumisesta ja keinoista sitä tukea ja sitten erikseen vanhempien osallisuuden toteutumisesta. Kuten sanottu, se on aika keinotekoinen jako ja osittain asiat on ihan samaa, mutta siellä on jotain sellaisia tiettyjä erityispiirteitä, minkä takia nyt tällaisen jaon kuitenkin tein. Yleisesti kun osallisuudesta puhutaan, sehän on hirveän abstrakti, moniulotteinen käsite, joka varmaan tarkoittaa eri ihmisille eri asioita ja näinhän se on, niin kuin tutkimusmaailmassakin se on. Mutta yleisesti aina siinä puhutaan tietenkin, että kuulutaan johonkin, vaikutetaan asioiden kulkuun, otetaan vastuuta myös niistä seurauksista. Puhutaan usein tällaista oman elämän omistajuudesta. Ja yleisesti sitä pidetään ja siihen on myös tutkimusnäyttö olemassa, että se on tärkeää yksilön hyvinvoinnille ja terveydelle. Ja usein sitä nähdään tällaisena syrjäytymisen vastavoimana. Varsinkin niin kuin viimeaikaisessa puheessa minun nähdäkseni on korostunut nimenomaan tämä syrjäytymisen vastavoima-ajattelu, että ajatellaan, että ihminen, jolla on osallisuutta, niin ei syrjäydy. Oleellista tähän mun mielestä käsitteeseen liittyy se, että se toteutuu ja vaikuttaa eri tasoilla, eli siinä ihan omassa elämässä, omien asioiden käsittelyssä, sitten yleisesti yhteisiin asioihin vaikuttamisessa, niin kuin suppeammin ja laajemmin koko yhteiskunnan tasolla. Mä oon ottanut tähän hyvän kuvan, Leena Turjan tekemän kuvan. Se on ehkä vähän epäselvä tässä kopioituna, mutta kuvaamaan, Leena Turja on kuvannut täällä lasten osallisuutta. Mulla on tämmöinen hämärä otsikko täällä lasten, nuorten ja suluissa aikuisten osallisuus. Mun mielestä tämä kuvaa aika hyvin sitä osallisuuden tematiikkaa kokonaisuudessaan, vaikka tämä onkin tosiaan niin kuin tehty niin kuin aika pienten lasten osallisuuden kuvaamiseen. Kun puhutaan erityisesti lasten ja nuorten osallisuudessa, niin mun mielestä siinä on oleellista tämä valtasuhde aikuisia lapsen välillä. Valtasuhteitahan on olemassa muutenkin palveluissa toki, mutta erityisesti mitä pienemmästä lapsesta puhutaan, niin sitä ehkä korostuneempi se on, koska sillä pienellä lapsellahan ei kovin paljon ole itsellä mahdollisuus vaikuttaa, jos ei hänelle anneta siihen tilaa ja mahdollisuutta. Mutta jos katsotaan tuota nuolta, joka menee ylöspäin, niin se liikkuu ikään kuin siitä, niin kuin, voisiko sanoa, osallisuuden portaat. Eli otetaan mukaan ikään kuin alimmalla tasolla ja sitten se niin kuin kulkee ylemmäksi kuulluksi tulemisena, mahdollisuutena vaikuttaa ja loppujen lopuksi niin kuin päästä niin kuin mukaan sellaiseen tasa-arvoiseen neuvotteluun. Toisaalta toi vaaka, nuoli kuvaa tätä yksityisyys-yhteisöllisyystasoa, mikä kanssa on niin kuin osallisuudessa. Tosiaan riippumatta siitä, että onko kyseessä lapsi vai aikuinen, niin aina läsnä. Eli siitä henkilökohtaisesta tasosta tässä on kuvattu lasten keskinäinen, sitten lasten ja aikuisten välinen ja sitten niin kuin laajemman yhteisön. Sitten tuossa keskellä olevat pallurat kuvaa jotenkin sitä osallisuuden monitahoisuutta, niin kuin tietoa, toimintaa ja tunnekokemusta, mikä siihen liittyy. Et se on sitä, että ollaan mukana ideoimassa, suunnittelemassa, seuraamassa, tekemässä päätöksiä, toteuttamassa, arvioimassa. Eli se on hirveän paljon muutakin kuin semmoista konkreettista osallistumista, mikä aina joskus ehkä tähän osallisuuden käsitteeseen sotketaan. Ja tunnekokemus on sikäli tärkeä asia, että ilman, että jos ihminen ei koe, että hän on osallinen, niin hän ei sitten ole, vaikka niin kuin ikään kuin ulkopuolisen silmin hänelle olisi annettu siihen mahdollisuus. Mä hyppään
pääosin tämän perustelun yli, että miksi tämä osallisuus on tärkeä. Mä luulen, että tässä tilassa me kaikki jaetaan se, mutta se liittyy tietenkin lapsen oikeuksien toteuttumiseen, lapsen hyvinvoinnin taitojen edistämiseen, toisaalta myös niin kuin ainakin välillisesti ihan yhteiskunnan tulevaisuuteen, että miten me kasvatetaan ja annetaan meidän lasten ja nuorten kasvaa tähän yhteiseen vaikuttamiseen. Toisaalta sitten aina pitää jotenkin nostaa, tai ainakin mun mielestä nostetaan, niin kuin tämmöinen osallisuuden kaksijakoisuus, varsinkin kun puhutaan pienten lasten kohdalla. Eli siinä on niin kuin tällaisia ikään kuin jonkinlaisia vasta-argumentteja tai kritiikkiä siitä, että eikö lapsi saa kasvaa huolettomasti ja eikö vanhempien tehtävä ole kantaa vastuu. Ja osallisuushan ei millään tapaa tietenkään tarkoita sitä, etteikö näin olisi. Tai toisaalta, että nykypäivän lapset on liikaakin äänessä, että pitää heillä olla kasvatusta ja kuria, ja tämäkin pitää paikkansa. Mutta se, että osallisuuteen liittyy aina se vapaaehtoisuus. Eli ketään ei voi pakottaa osallisuuteen. Ja se, että jättää osallistumatta esimerkiksi johonkin, niin sehän on ihan yhtä lailla osallisuutta silloin, kun se on jokaisen oma valinta. Ja jotenkin ratkaisuna, jos me nähdään, että niin kuin mun mielestä osallisuus kuuluu nähdä tällaiset, että se on niin kuin vuorovaikutuksessa rakentuva ilmiö, niin mun mielestä sillä perusteella me voidaan ikään kuin tämä kritiikki laannuttaa. No mitä sitten tutkimus kertoo siitä, että miten tämä lasten ja nuorten osallisuus toteutuu? No varmaan toi ylin, eli että lasten ja nuorten osallisuus nähdään yleisesti tärkeänä ja tavoiteltavana. Se on varmaan totta lähes joka paikassa, kuitenkin tuosta äskeisestä niin kuin kritiikkiasiasta huolimatta. En usko, että kovinkaan monessa paikassa kuitenkaan sanotaan, että ei me tätä haluta. Ja monenlaiset keinot tukee osallisuutta, on vakiintunut osaksi toimintaa. Mä oon tuohon ihan muutamia nostanut esiin. Esimerkiksi tällaisia erilaisia kokouksia, lapsille suunnattuja toiminnan arviointilomakkeita, arviointikokouksia, aloitelaatikkoja tai koulun maailmasta oppilaskuntatoimintaa, koulukummitoimintaa. Sen lisäksi on olemassa iso määrä hyviä käytännön keinoja, millä sitä osallisuutta voidaan tukea. Mä nostin tähän varmaan tuttu sivu monelle, tuo OPH:n hyvät käytännöt sivu, ihan muutaman asian, kuten tänne osallisuusmato, kun mun mielestä se on niin mukava jo terminäkin. Eli ajatus, että sen avulla niin kuin pieniäkin oppilaita voidaan hahmottaa, niin kuin, tai auttaa hahmottamaan sitä vaikuttamisprosessia ja sen etenemistä. Eli mato saa aina uusia osia sen mukaan, kun joku prosessi etenee. Voidaan laatia yhdessä unelmien koulupäivää tai oppilaskuntatoiminnan vuosikello on samalla ajatuksella, että tehdään sitä toimintaa näkyväksi ja konkreettisemmaksi. Mutta sitten toisaalta, niin kuin oikeastaan nämä esimerkitkin tässä, niin osallisuus on edelleen usein vain tällaisia niin kuin muodollisia osallisuustapahtumia. Noi edellä mainitut esimerkit hän on hyviä ja loistavia, varmaan hyvin toimivia, mutta tavallaan jos ajatellaan, että se osallisuus on siinä, että me toteutetaan vaikka se osallisuusmato, niin silloin se ei ole kyllä vielä kauhean paljon muuta kuin semmoinen muodollinen joku tapahtuma. Eli tutkimus ainakin näyttö osoittaisi, että kuitenkin se arki monessa paikassa määrittyy edelleen aikuislähtöisenä. Ja tavallaan lapset ja nuoret ei siihen arkeen liittyen tuu riittävästi kuulluksi. Siihen liittyy osittain ilmeisesti se, että me aikuiset suositaan sellaista meille sopivaa osallisuutta ja tapaa osallistua. Ja lasten ja nuorten maailmassa se ei välttämättä taas ole niin kuin heidän maailmaansa mitenkään niin kuin jotenkaan liittyvä, ja he ei halua sellaiseen osallisuuteen sitten tulla mukaan. Toisaalta taas sitten se, että annetaan niin kuin muodollinen mahdollisuus johonkin toimintaan, millä ajatellaan sitä osallisuutta tukea, mutta sitten toisaalta ne lapset ja nuoret jätetään liian paljon yksin niin kuin tekemään sitä, eli tavallaan he ei saa kuitenkaan sitä tukea, miten sitä prosessia tai jotain asiaa viedään eteenpäin. No, välillä nousee kritiikkiä myös siitä, että itse asiassa tällaisella niin sanotuilla osallisuusryhmillä tuotetaan eriarvoisuutta oikeastaan, koska mukana niissä on yleensä vain niin kuin niitä nuoria, lapsia ja nuoria, joilla menee muutenkin hyvin. Eli tavallaan se tärkeä kysymys on, että millä me saadaan kaikki lapset ja nuoret mukaan. Ja ehkä tässä tämä alimmaisena, että lasten ja nuorten näkemyksiä kyllä kuunnellaan, mutta sitten ne jätetään huomiotta, niin on mun mielestä sikäli aika painava,
kun ajatellaan sitä, että millainen malli me silloin tullaan antaneeksi näille meidän kasvaville lapsille ja nuorille siitä, että miten he voi vaikuttaa, että periaatteessa kuunnellaan, mutta sitten ne näkemykset heitetään romukoppaan siinä lopullisessa päätöksenteossa. No, mitä sitten voisi tehdä? Ja ainakin mun mielestä tämä ajankohtaisin kysymys, ainakin meillä täällä Suomessa on varmaan se, että miten näistä irrallisista osallisuustapahtumista, joita siis tavallaan on jo paljon ja monessa paikassa, niin voitaisiin edetä sellaiseen osallisuuden kulttuuriin. Ja tuossa toi ylin, että muutos alkaa aikuisten asenteista, niin mä luulen, että se on aika pitkälti oikeastaan siinä se vastaus. Siihen liittyy se tietenkin, että me kaikki opittaisiin näkemään, että meidän jokaisen, riippumatta iästä, sukupuolesta tai muista tekijöistä, niin mielipiteet on niin kuin yhtä arvokkaita ja tärkeitä. Toisaalta nähtäisiin se, että pienikin lapsi on monessa asiassa pätevä toimija. Ja tavallaan, että me opittaisiin näkemään ne lapset ja nuoret niin kuin aktiivisina meidän kumppaneina ja myös huomattavasti ehkä meitä ennakkoluulottomampina kanssakehittäjinä. Sitten varsinkin liittyen näihin pienten lasten niin kuin osallisuus tällaisiin toimintamuotoihin liittyy se, että aikuisten pitäisi oppia sietää sitä sellaista epävarmuutta ja tilanteiden ennakkoimattomuutta, että kun me annetaan mahdollisuus lapsille ja nuorille, niin hehän eivät välttämättä todellakaan tee niin kuin me ollaan ajateltu, että tehdään. Mutta sehän se tietenkin se ajatus onkin, että silloin lähdetään tekemään lapsilähtöisesti ja nuorilähtöisesti. Ja tuo organisaatiokulttuuriasia, oikeastaan paljon sitä, mitä jo tuo Marja-Leena tuossa äsken puhuten puutu siihen sen enempää. Jokainen työntekijä tietenkin omalla toiminnallansa voi vaikuttaa siihen, miten sitä lapsen, nuoren, aikuisen osallisuutta tukee. Mutta toisaalta, jos me halutaan, että siellä jossain yksikössä on niin kuin se osallisuuden kulttuuri, niin sehän vaatii varmasti niin kuin jokaisen työntekijän sitoutumista, johdon sitoutumista, jotta voi niin kuin tulla sellaiset todelliset arjessa kantavat puitteet. Ja loppujen lopuksi, kun ajattelee, niin eihän tämä ole sen kummallisempaa kuin se, että pitäisi olla yhteinen kieli. Yhdessä tehdään, kehitetään, suunnitellaan, vaikutetaan, arvioidaan. Ei anneta muodollista tilaa jossain kohtaa, vaikka sille lapselle tai nuorelle, vaan otetaan niin kuin aidosti mukaan ja tehdään yhdessä. Sitten mä hyppään tässä vauhdikkaasti tähän vanhempien osallisuuteen. Oikeastaan siis kaikki asiat, mikä liittyy tähän lasten ja nuorten osallisuuteen, niin liittyy tietenkin myös vanhempien osallisuuteen. Silloin kun puhutaan vanhempien osallisuudesta, niin tarkoitetaan nimenomaan siihen vanhemmuuteen liittyvää osallisuutta, mikä usein niin kuin määritellään, että prosessiksi, jossa vanhemmat saavuttaa tietoja, taitoja ja voimavaroja, joiden avulla he pystyvät hallinnoimaan niistä omaa perhe-elämäänsä, vaikuttaa oman perheensä asioihin ja niiden käsittelyyn ja sitten toisaalta kehittää perheelle suunnattuja palveluita ja ympäröivää yhteisöään. Mä taidan hypätä tämänkin slaidin aika nopeasti yli, eli perustelu sille, että miksi vanhempien osallisuus olisi tärkeää. Sille on olemassa kohtuullisen paljonkin myös tutkimusnäyttöä siitä, että se edistää niin perheiden kokonaishyvinvointia kuin vanhempien ja lasten hyvinvointia. Ja mä puhun tässä nyt yhden slaidin verran tästä omasta väitöstutkimuksestani ja siinä, miten on näitä tähän osallisuuteen yhteydessä olevia tekijöitä. Eli tämä on vuonna 2009 kerätty aineisto, jossa on ollut noin 1000 alle 9-vuotiaan, eli 0-9-vuotiaan lasten äitejä ja isiä ositetulla satunnaisotannalla silloin aikanaan poimittu. Ja vanhemmat on arvioinut tämän osallisuutensa toteutumissa lastenneuvolassa, kouluterveydenhuollossa, päivähoidossa, esiopetuksessa ja perusopetuksessa, siis sen mukaan, mitkä on ollut tälle heidän perheelleen ajankohtaisia palveluita. Olen nostanut tähän yhteen taulukkoon tavallaan nämä keskeisimmät tekijät. Tuolla on otsikot pikkasen harhaanjohtajia, osallisuutta vahvistavia ja osallisuutta heikentäviä tekijöitä. Luonnollisestikaan nämä yhteydet ei ole siis sellaisia kausaalisuhteita, että voitaisiin varmuudella sanoa, että toinen on syy ja toinen on seuraus, mutta nämä asiat on siis yhteydessä toisiinsa. Ja kun ajatellaan, että jos me halutaan sitä osallisuutta vahvistaa, niin me tarvitaan ehkä jotain sellaista konkreettisempaa siihen niin kuin tueksi. Ja sen takia olen vähän
tällainen mutkat suoriksi tämän otsikoinut nämä asiat. Mutta sieltä tutkimuksesta nousi siis perhe-elämään liittyviä tekijöitä, palveluihin ja palvelujärjestelmään liittyviä tekijöitä ja sitten tuohon vanhemman omaan lapsuuteen liittyviä tekijöitä. Jos aloitetaan tuolta ylhäältä, niin keskeisimmät perhe-elämään liittyvät tekijät, jotka olivat positiivisesti siihen osallisuuteen yhteydessä, oli arjen toimivuus ja työn ja perhe-elämän yhteensovittamisen onnistuneisuus. Eli mitä vahvemmin nämä toimivat, niin sitä osallisemmaksi se vanhempi itsensä koki. Sitten toisaalta taas heikentäviä tekijöitä oli vanhemmuuteen liittyvät huolet. Näistä kaikkein tärkeimpänä ja yleisimpänäkin oli huoli omien vanhemmuuden taitojen riittävyydestä. Ja vaikka nyt sen kummemmin näistä tuloksista puhun, niin totean vaan, että näitä huolia, siis vanhemmuuteen liittyviä huolia oli yleisesti vanhemmilla niin äideillä kuin isilläkin. Ja toisaalta hankaluudet saada apua ja tukea siltä omalta lähipiiriltä. No sitten kun katsotaan noita palveluihin ja palvelujärjestelmään liittyviä tekijöitä, niin siellä riittäviksi koetut vaikuttamismahdollisuudet niin sen oman lapsen palvelutapaamisissa, kuin sitten sen oman alueen, vielä tässä kohtaa oman kunnan lapsiperheiden palveluissa, niin ne olivat positiivisesti yhteydessä myös siihen osallisuuden kokemukseen. Ja vahvana tekijänä se riittäväksi koettu tiedonsaanti oman kunnan lasten ja perheiden palveluista. Eli tavallaan näyttää siltä, että jo pelkästään tieto siitä olemassa olevista palveluista edistää niin hyvinvointia kuin myös tätä vanhempien osallisuutta. Sitten taas toisaalta palveluihin liittyvinä keskeisenä niin kuin osallisuutta heikentävänä tekijänä oli työntekijälähtöinen päätöksenteko siellä oman lapsen palvelutapaamisissa. Tässä tutkimuksessa, tai tämän tutkimuksen perusteella ei voi sanoa, että minkä takia oli työntekijälähtöistä päätöksentekoa, että johtuuko se vanhemmasta itsestään, että hän ei jonkun takia halunnut tai kyennyt osallistua päätöksentekoon, vai johtuuko se työntekijästä, että vanhemmalle ei annettu niin kuin mahdollisuutta, vai oliko se johonkin tilanteeseen liittyvä asia. Siihen ei pystytä sanoa, mutta joka tapauksessa se, että työntekijälähtöisesti päätöksenteko on tehty ja siis vain vanhemmalle tiedotettu siitä, niin sillä oli heikentävä yhteys siihen osallisuuteen. Ja halusin nostaa tähän vielä myös nuo vanhemman omaan lapsuuteen liittyvät tekijät sen takia, että toki jos mietitään nyt tämän päivän vanhempia ja heidän osallisuutensa vahvistamista, niin toki me emme sinne heidän niin kuin lapsuuteen enää voi vaikuttaa, mutta toisaalta nämä tekijät on sellaisia, että jos nyt mietitään tämän päivän vanhempia, kun kohdataan, niin moni niistä vanhemmista ponnistelee esimerkiksi tänä päivänä työttömyyden ja siihen usein liittyvän taloudellisten vaikeuksien kanssa on ristiriitoja. Mielenterveysongelmia myös. Eli tavallaan se ajatus, kun näyttää siltä, että se oma lapsuus vaikuttaa myös heikettävästi osallisuuteen tai tietyt tekijät siellä, niin sehän viittaa siihen, että osallisuudessakin on tällaista ylisukupolvisuutta olemassa, niin toki se, että me huomioidaan se, että kun me kohdataan näiden ongelmien kanssa ponnistelevia perheitä nyt, niin tavallaan tukemalla heitä, niin me toivottavasti voidaan myös ennaltaehkäistä sellaisen heikon osallisuuteen siirtyminen sitten ainakaan sitä kautta niille lapsille. Ja haluan nostaa vielä tuon, että niin kuin nimenomaan äideillä myös se, että he on ollut lapsuudessaan koulukiusattuja, niin vaikutti sitten tähän omaan vanhemmuuden osallisuuteen heikentävästi. No mitä sitten, niin no sen verran vielä tästä, että nuo perhe-elämään liittyvät ja palveluihin ja palvelujärjestelmiin liittyvät tekijät, vaikka ne nyt oli nostettu tästä meidän suomalaisesta tutkimuksesta, niin nämä on hyvin samantyyppisiä tuloksia kuin mitä on ollut aikaisemmissa kansainvälisissä tutkimuksissa, jotka on keskittynyt, riippumatta siitä, että mikä siinä on ollut se vanhempien kohderyhmä, että suuri osa niistä on keskittynyt perheisiin, jossa on jonkunlaista pulmaa, useimmiten liittyy siihen lapsen kasvuun tai kehitykseen, mutta hyvin samantyyppisiä tuloksia. Nuo vanhemman omaan lapsuuteen liittyvät tekijät, niistä en osaa sanoa, että mä en ole ainakaan löytänyt muuta tutkimusta, jossa olisi katsottu niiden yhteyttä osallisuuteen. Mutta mitä sitten niin kun tämän perusteella voisi ajatella, että miten sitä vanhempien osallisuutta sit käytännössä voisi vahvistaa? No näyttää siltä, että jos me pystytään vahvistamaan sitä vanhemmuutta ja turvaa sen sosiaalisen tuen saanti, niin me voidaan välillisesti ehkä vaikuttaa myös osallisuuteen. Ja tähän on nostanut varmaan keinoja, toki on monia muitakin, mutta tällaisia yksinkertaisia, mielestäni helppojakin tapoja on esimerkiksi vertaistuki, josta nyt tiedetään paljon, että siinä on paljon hyviä ominaisuuksia, mutta se vertaistuki sen lisäksi,
että varmaan sen avulla sitä vanhemmuutta voidaan vahvistaa, niin tavallaan paljonhan ihmisiä muuttaa esimerkiksi työperässä toiselle puolelle Suomea tai jotain muuta, eli ei ole sitä sellaista omaa olemassa olevaa niin kuin lähipiiriä, niin vertaistuen avulla tietenkin voidaan saattaa yhteen sitten samankaltaisessa niin kuin elämäntilanteessa olevia vanhempia. Ja samalla ajatuksella nuo ryhmätoiminnot erilaisissa palveluissa, esimerkiksi ryhmäneuvolla, niin on samankaltaisia tuloksia. Ja tässä varmaan se, mitä ammattilaisina voidaan tehdä, on ennen kaikkea siis vanhempia kannustaa ja rohkaista osallistumaan näihin erilaisiin esimerkiksi vertaisryhmiin. No, perheiden arjen toimivuuden tukeminen, ja siinäkin jotenkin ensimmäiseksi olen nostanut sen, että ylipäätään rohkaistaisi niitä vanhempia sen avun pyytämiseen, kun ehkä meillä Suomessa kuitenkin edelleen vähän on semmoinen itsepärjäämisen kulttuuri. Ja tähän tavallaan en nyt puutu sen kummemmin näihin eri palvelujen tuottajien yhteistyön monipuolistamiseen, tiivistämiseen, matalan kynnyksen palveluihin, koska nehän ovat koko tämän työpajakin ajatus, mutta totean vain, että myös tästä vanhempien osallisuuden näkökulmasta tämä on tosi tärkeää, ja näin monen muun hyvän asian lisäksi voidaan sitten vahvistaa toivottavasti myös niiden vanhempien osallisuutta. Ja toisaalta sitten on miettinyt, että miten sit niitä vanhempien vaikuttamismahdollisuuksia ja päätöksenteko-osallistumista voisi kohentaa palveluissa. No, luonnollisesti, että otetaan ne vanhemmat mukaan päätöksentekoa aina, kun se vain on mahdollista, ja väittäisi, että lähes aina se kyllä on mahdollista. Ja kaikki vanhemmathan ei toki halua käytännössä osallistua tai tehdä niin kuin päätöstä. On vanhempia, jotka sanoo, että sinä ammattilaisina voit päättää tämän. Mutta pointti onkin se, että sillä vanhemmalla on kokemus siitä, että hän on tullut kuitenkin kuulluksi. Hänet on huomioitu sen oman lapsensa asiantuntijana, vaikka hän sitten itse niin kuin luovuttaa sen ehkä sen päätöksenteon ammattilaiselle, niin silloinhan hän on jo kuitenkin omalta osaltaan osallistunut. Ja toisaalta se, että ei odoteta sen vanhemman oma-aloitteisuutta siihen, niin kuin, siihen yhteistyöhön, koska nimenomaan ne vanhemmat, joilla ehkä se osallisuus on heikompaa, niin todennäköisesti juuri heiltä puuttuu myös niitä voimavaroja, millä ollaan aktiivisia ja oma-aloitteisia siinä kohtaamisessa, vaan tarjotaan me sitä aikaa, mahdollisuutta, tuetaan, kannustetaan ja rohkaistaan mukaan siihen yhteistyöhön. Että ne, joilla on vahva osallisuus, ovat aktiivisia kyllä ihan luonnostaankin. Ja heille suodaan. Ja toisaalta se, että miten sitten niitä vaikuttamismahdollisuuksia voisi kohdentaa siellä palvelujärjestelmässä. Ja ennen kaikkea, niin kuin miten se voitaisiin tehdä niin, että se olisi oikeasti ja niin kuin aidosti kaikkien vanhempien niin kuin saavutettavissa. Niin jotenkin siihen liittyen, että voitaisiko me kehittää niin kuin siitä jotain tällaista palautteen kehittämisehdotusten niin kuin areenaa myös aina osaksi niitä palvelutapaamisia, jolloin kuitenkin jokainen vanhempi, joka sitä palvelua käyttää, niin tulisi sen kautta ehkä aidosti ainakin hänelle niin kuin annettu mahdollisuus siihen palveluiden kehittämiseen. Mutta tässä isona asiana, niin kuin oli siellä lasten ja nuorten osallisuuden sen liittyenkin, on se, että jos me aletaan pyytämään enemmän palautetta, tai tavallaan pyydetäänkin jo palautetta, pyydetään kehittämisehdotuksia, niin siinä pitäisi olla ne jotkut rakenteet, miten ne asiat käsitellään ja viedään sitten eteenpäin. Että semmoinen pelkkä muodollinen kysyminen ja pyytäminen ja sitten romukoppaan heittäminen, niin se on kyllä, niin kuin sanoisin, että se ei vahvista osallisuutta, vaan se pitkässä juoksussa heikentää sitä. Ja erilaisia palvelutapaamisten yhteydessä miettiä, että onko jotain asiakastyöryhmiä, mihin voisi vanhempia pyytää, miettiä myöskin ihan käytännön asioita, että jos on tällaisia vanhempien ryhmiä, niin miten esimerkiksi yksinhuoltaja, äiti yksinhuoltaja, isä voisi osallistua, että saadaanko sinne lastenhoitopalveluja ja niin poispäin. Että hyvin sellaisia konkreettisia käytännönläheisiä asioita. Ja viimeisenä asiana siis tämä tiedonsaantiasia, että sekin varmasti liittyy myös tähän työpajaan hyvin paljon, että miten me tehtäisiin se asia niin, että jotenkin helposti, yksinkertaisesti, ajantasaisesti se tieto niistä kaikista eri toimijoiden palveluista olisi jossain yhdessä paikassa saatavilla. Koska varmaan niin kuin nimenomaan siinä kohtaa, kun niitä palveluita enemmän tarvitaan, on avun tarvetta, niin ei välttämättä ole myöskään niitä voimavaroja nimenomaan silloin lähteä siihen moninaiseen internetviidakkoon esimerkiksi katsomaan, että mitä kaikkea meiltä täältä löytyy. Ja oikeastaan mä jo vähän ylitin aikaa, niin mä päätän tähän slaidiin,
muutamia pohdittavia kysymyksiä. En rupia niitä lukemaan, mutta minkä pohjalta voisi ehkä lähteä asiaa ajattelemaan ja miettimään. Kiitos. Kiitos Maaret. Iänikunnan kysymys, että ne, jotka eniten apua tarvitsisivat, niin on vaikeimmat saada mukaan. Ihan se on kouluissa ja vanhempaan iloissa. Jotenkin mulle tuli vaan mieleen se, että jos me ollaan opittu, että en uskalla sanoa, että jos jotenkin sanon väärin tai sanon jotain hölmöä, että jos me jotenkin saataisiin niille asiakkaille, joita on vaikea saada mukaan, niin semmoisia pieniä onnistumisen elämyksiä, että no nytpä olikin tosi hyvä kysymys, niin ehkä se sitten voisi osaltaan auttaa, mutta mitä mieltä yleisö? Joo, kiitos, kiitos Maaretille hyvästä puheenvuorosta. Olen Tarja Satuli-Kukkonen ja MLL:stä. Ja juurikin tämä, mitä tietysti päivän vetäjä myös sanoi, että miten tavoitetaan niitä myös niitä, jotka eivät muuten, ei ehkä tavoitettaisikaan, mutta tässä ehkä niin kuin mietin tämänkin puheenvuoron niin kuin taustalla myös sen, että miten paljon meillä on olemassa olevia rakenteita, joita voisi niin kuin hyödyntää myös sen osallisuuden edistämisessä. Ja tästä nyt nostan esimerkiksi järjestöt, jotka on tekevät hyvin matalan kynnyksetöntä toimintaa. Esimerkiksi MLL 500 perhekahvilaa. Ja me ollaan kysytty myös perhekahvilan vapaaehtoisilta, miksi he ovat lähteneet mukaan. Hyvin kärkiseikkana on se, että pääsee vaikuttamaan oman lapsiperheensä palveluihin. Tämä nousee esille. Meillä on tällä hetkellä menossa myös tämmöinen vapaaehtoistaminen johtamiskoulutus. Kun mä kuuntelen meidän paikallisyhdistysten puheenjohtajia, niin heillä nousee hyvin keskeisenä se, että he pääsevät vaikuttamaan. Ja ehkä tästä niin kuin myös edelleenkin, nyt kun me ollaan LAPE-ohjelmaa tekemässä, niin kannattaa erityisesti hyödyntää järjestöjen se paikallinen työ ja ne paikalliset rakenteet, koska ne kuitenkin tavoittaa hyvin moninaisesti. Siellä on myös erilaisia järjestöjä, ei pelkästään MLL, vaan myös niitä, jotka myös tekevät tärkeitä työtä myös niin kuin erityislasten kanssa. Olen ihan samaa mieltä ja minulla tuossa jossain slaidissa vilahtikin se ajatus, että miten me voitaisiin enemmän kehittää sellaisia niin kuin ikään kuin siltoja näiden eri palveluiden ja nimenomaan järjestöjen palveluiden välille niin, että ne tosiaan aidosti tavoittaisi ja ihmiset osaisi tulla ja kynnys olisi matala siirtyä. Jotenkin sen vahvistaminen, että yhdessä eikä niin kuin, että no nyt noi tekee tota, mikä kuuluisi tavallaan meille, että semmoinen niin kuin turha mustasukkaisuus siitä, että kuka auttaa, niin on nyt so last season. Mutta sitten lisää kommentteja tai kysymyksiä. Joo, kiitos oikein hyvästä puheenvuorosta. Ihan varmasti järjestöjen osuus on tärkeä, mutta kyllä mä sanoisin, että tässä niin kuin ihan todella päästäisiin eteenpäin, niin kyllä tämän osallisuuden edistämisen pitää mennä läpi linjan. Sen pitää olla kaikkien työntekijöiden niin kuin ihan semmoista arkipäiväistä osaamista, että tähän pitää kiinnittää, ja tämä on musta johtamisen asia, että tähän kiinnittää huomiota, että tämä todella lähtee muuttumaan tämä kulttuuri. Ja sitten tietysti aina ei ole niin, että ikään kuin, niin kuin ajatellaan, että en tiedä nyt nämä huonompiosaisemmat eivät osallistuisi. Otan vaikka nyt kouluista näitä vanhempainilta esimerkkejä. En voi olla näkemättä täällä, joka on vetänyt näitä Kasvamme yhdessä esimerkiksi vanhempainilta. Niinhän saadaan kaikki. Ja samalla lailla tietysti näihin universaaleihin terveystarkastuksiinkin saadaan kaikki, laajoihinkin terveystarkastuksiin. Näen täällä henkilö, joka kyllä, jotka ovat saaneet esimerkiksi kouluterveydenhuollon laajoihin terveystarkastuksiin kaikki vanhemmat. Että kyllä kyse on meidän niin kuin omista toimintatavoista ja osaamisesta, mutta me pystytään paljon niin kuin enempää ja parempaa. Aivan, kiitos. Nyt on jo mahdollisuuksia toimia oikein ja hyvin, mutta et varmastikin jokainen voi hiljaa mielessään miettiä, että tiedänkö minä paremmin oman asiakkaani asiat kuin se asiakas itse. Ole hyvä. Niin osallisuudessa, kun tähän perhekeskusajatteluun, matalan kynnyksen perhekeskusajatteluun liittyy myös tosiaan nämä järjestöt ja muutkin toimijat, niin se sitten suhteessa näihin vaikeasti tavoitettaviin kohderyhmiin, niin meillä on sellaisia kokemuksia nyt tässä Tornion työssä ollut, että
että kun välitetään semmoista viestiä, että kaikenlaiset yhdistykset ja järjestöt sillä kunnan tai maakunnan alueella voivat huomioida lapsiperheet omassa toiminnassaan vaikka kerran pari vuodessa, esimerkiksi kun metsästysseura tai mikä muu yhdistys tahansa, niin sitä kautta syntyy semmoinen laajempi kontaktipinta lapsiperheisiin, ja jos siellä sitten on myös niin sanottuja palvelujen työntekijöitä mukana, niin se pikkuhiljaa se myös semmoisten ryhmien tavoittaminen, jotka ehkä varsinaisissa palveluissa on vaikeammin tavoitettavissa, niin voi saada sitä kautta mahdollisuuksia. Että semmoinen laaja ajattelu, tässä kehitytään LAPE-palveluiden kehittämiseen, mutta että kaikki semmoisia lähellä olevat osallisuutta lisäävät toiminnat, niin tätä kautta voi olla huomioitavissa. Joo, kiitos. Kiitos Maaretille. Meidän varmasti pitää mennä nyt eteenpäin.